Mä oon melko varma, että se kuvaa nyt. CS2 Kasperin kanssa. Siltä kuuluuko mitään? Okei, missä ne on? Ainakin yksi oli siellä. Midissäkö? About siinä nurkan takana siitä. Tässäkö? Okei, sain yhden. Ai, tänne on molemmat siellä. Mä en tiedä, että toinen vaan russut jollain Oh my goodness! Holy shit! Oh, miten mä tein ton? Miten mä... Bro, mä en osaa pelata tätä peliä. Mä en legit osaa pelata tätä peliä. Mä oon ihan paska. Grab your gear, let's go. Miksi vittu sä seuraat mua? Ai, en päässyt siihen. Mitä sä teet? Kopioiko sä vaan kaikkea mitä mä teen? Mä yritin päästä siihen päälle, jos sä crouch hyppäät. Kuuluuko niitä? Ai, ne on tuolla. Medi. Siellä. Älä kato sinne. Älä kato joo, kato sinne. Mene siihen pylvään taakse. Me osittain siihen pylvään taakse. Noniin. Pitää crosshairia ylöspäin. About siinä. Ei sä tarvii sitä. Nyt, jos sä pistät se. Nyt te tietää, älä kato sitä. Sä katoit sitä, vittu nimi. Älä kato sinne, kun ne ei oo siellä. Miksi ne olis siellä? Sieltä tulee... No, kennes. Mun pitää muistaa, kuinka huono sä oot tässä. Mikä? Et sä voi sanoa yhtään mitään. Sä et voi sanoa yhtään mitään. On hiljaa. Tule midiin. Joo. Joo, ne molemmat on täällä. Oh my goodness! Miten ni... Bro! En mä vittu pysty tehdä mitään. Nyt ota ase esille nyt jo. Kato sinne. Okei, ne mene takaisin. Mene takaisin päin. Elä sinne. Elä. Käänny ympäri. Kato sinne samalla kun meet ohi. No mene ohi. Me. Noniin, me. Ne tulee sieltä. My brother in Christ! Pistä volumea ylös. Sun pitää kuulla niitä. Ne hyvin äänekkäästi menivät sinne. Mikä se on? Ladder. Tikkaita alas. Hitto, nyt sä tuut tähän. Vittu kun sä teet. Sama, kun sä hyppäät, niin ne on tuolla. Ota haulikkoa sille, kato sitä. Tuu alas sieltä, ne niinku ampuu sut heti, kun ne tulee. Noniin. Me osit, älä tule tänne. Miksi sä teet noin? Miksi? Toi ei, sä niinku kuole vaan tähän. Aina tuuspas. Vittuako sä teet? Häh? Vittuako sä teet? Mikä vittu toi oli? Mä en tiedä, mä opettelen. It doesn't fucking seem like it. Näin vittu alle. Be careful. Let's all make it home tonight. Vitu idiootti. Ne on vetänyt meidän joka ikinen roundi, niin... Nyt sinä vittuun. Flashbang. On molemmat siellä. Mä makaan. Mulla on huono aimi. Vittu se arvas. Keskittynyt. Se välähteli. Toi Zeus välähteli tossa kun mä nostin sen ja mä en keskittynyt kunnolla. Let's go, fellas. Grenade.
taas täällä. Toinen on vielä tässä, mä näin sen. Sain sen. There you go. Eikö oo A? Joo, Nyt me kokataan näitä. ei kokata. Ei muuten varmaan kokata. Come on, chop chop. Okei, no toinen tästä lähtee, niin se on plussa. Katos midissä. Miksi sulla ei oo sun asetta esillä? Se meni tälleeseen, sulla ei ollut edes asetta esillä. Jos se olisi ollut tossa, se olisi vaan headshotannut sut ja sä olisit kuollut. Se on siinä, se mene takaisin. Noniin. Älä mene sinne suoraan. Mene takaisinpäin. Kato sitä seinä. Ei. Oma kynnet. Noniin, älä mene sinne. Kato, mene tonne. Sinne. Kato. Noniin. Terrorists win. Tälleensä. Koko teho on jo esillä. Joten siellä on vaikeampi ampua sinua, kun se joutuu juoksemaan tuolta. Tajusitko? Kiitos. Midissä taas. Grenade out. Tunten. Katoksa sä sillä tavalla? Kiitos. Saattaa mennä tikkaita alas. Kato sinne vaan. Oi joo, medis. Throwing flashbang. Flashi. Tosi vähän. Molotov. Sulla on 0 tappaa ja 7 kuolemaa. Guys, I tell you, we kill them all. Vitun paska. Tämän takia mä en halua pelata CS:ää. Mennään A, eli seuraa minua. Take care of yourself. Miksi toi on huonoin osto, mitä pystyy tehdä pistol roundilla. Sä et osaa käyttää tota. Throwing flashbang. Älä kato tota. Mä käyn vaan ympäri. Smoke. No niin, me jonnekin... Näetkö ne ihmeen säkit? Me niiden taakse silleen, että... Onko se niiden takana? Varm. Terrorists win. The world is ours. Se lähti joo. Deaglella on vähän paha mennä midiin. Let us go. Mut kai on pakko. Mennäpä kaalle. Voidaan yhtenä roundilla mennä peikata, että mennään Aalle ja sitten mennään tikkaita ylös. Sano, että onko se siellä. Muista mennä sinne esille ase kädessä. Onko se... Miksi se meni? Sun pitää auttaa mua ekaksi, että se ei niinku... ammu minua. Terrorists win. Victory is ours. Decoy. We have the terrorists win. Se luovutti. Shall overcome. Syvau. Oh my goodness. Tuli oikein
oikeesti hyvinkin paljon. Sä voit tehdä by the way tolleensa. Jokaiselle niinku, jokaisessa mapissa. Jokaisella todellisella seinällä, jos pitää kurkata jossain ohi, niin sä voit aina tehdä tolleensa. Toivon, että sä tiedät sen. Hyvä. Sä et arva kulki paljon sitä. Let's roll. Ai, kirkeli. I don't even fucking know. Okei, hyviä uutisia. Nää vaikuttaa nuubeilta. Onks näin? No, tossa ekasta niinku spreijauksesta mitä mä tein, niin ei vaikuta oikein. Ota näin. Okei, ne tietää tap shootingia, eli nää saattaa olla melko hyviä. Mä teen mitä sä sanot. Joo. Okei, sä... Voinks mä ostaa Jessu? Please. No... Fine. Sä menet tonne. Sä oot siellä käytävän päässä, missä se käytävä niinku avautuu. Ja sä siinä katot... Ai! Näetkö missä mun merkki on? Sieltä, se tuli sieltä. Revolveri. Toinen on tuolla. Oh god. Sä saat... Flashbang. Flashi. Me tarvitse mennä sinne. Molemmat taisi olla ensin. Eikö toinen on tuolla? Se tulee tieltä. Okei, sain tän. Tällä ei oo pommi. Mitä pommikaveri? Se oli tuolla. Counter-terrorists win. Oh yeah. Sä oot siinä käytävän päässä, ja se niinku, kuten mä näytin sen viime tuossa pelissä, niin sä pidät sitä sillä tavalla.